Joo. Eli tällä kertaa olisi toi Lenovo Yogani pieni esittely tässä. Joo. Keisari Arnion sarja on se, en tiedä. Onko siinä mitään niinku siinä ohjelmassa tai sarjassa, mikä se nyt onkaan. Onko se nyt ihan niinku, onko siinä mitään, mitä niinku oikeasti on tuossa Arnion jutussa tapahtunut, vai onko nekin vaan pelkkiä olettamuksia? Mene ja tiedä. Mutta joo. Otetaan täältä tää. Noin, eli tällä kertaa meillä on tarkastelussa tämmönen Lenovo Yoga. Eli tämähän on niinku läppäri, tabletti, systeemi. Katsotaan, suhtas nyt tyvirtaa. Joo, katsotaan lähteekö tää käyntiin. Tää on niinku, joo, tästä nyt näkee Androidi. Mutta tää on huono. Huono puoli on siinä, että se ei tota niin. Tästä se on SIM-korttipaikkaa. Se on huono. Se on miinus. Muutenhan tää on ihan pätevän oloinen peli. Peli, mutta se, että tästä puuttuu se SIM-korttipaikka, niin on aika ratkaiseva homma. Että. Muutenhan tää on ihan hieno. Ja näppärä. Ja se, kun tänään voi taittaa tästä näin, niin tulee suora tabletti. Tabletti. Eli tämähän on aika isokokoinen tabletti kyllä. Että. Mutta tosissaan toi, että. No, katsotaan suhteen. Tämähän menee niinku tubeenkin tosi nopeasti, että tämähän on ihan pätevä laite, mutta tosissaan niin toi. Tässä ei niinku sitä korttipaikkaa, niin se on huono juttu. Se on tosi huono juttu. Se on tosi huono juttu. Muutenhan tää olisi, mähän pitäisin muuten tätä mukana. Joka puolella, että tässä on tota niin. Tää on mun suosikki. Tässä tää Bilis, niin tota niin. Tosissaan, niin tämähän olisi hyvä laite. Hyvä laite, jos tässä olisi se kännykkäliittymä paikka. Mä en oikein näitä, mitkä on wifi. Joo, kotikäytössähän nää, mutta sitten kun pitäisi ottaa mukaan. Tääkin olisi tosi hyvä mukana. Hyvän kokoinen näyttö, mutta sitten kun se tarvii aina se järjestelmä, niin tarvii sen verkko. Jotenkin tietysti jostain jakaa joo, mutta silti. En nyt paljon innosta, että pitää alkaa jakaa näistä verkkoja, tai sitten etsii joku. Mutta kyllä tämä, niin tämä flipperi tulee pelautua tällä, että tämä on siihen, tämä on tosi hyvä kokoinen tämä näyttö. Siihen tämä on niin kuin ihan huippu.
Tämäkin on Lenovo. Lenovo tietysti tämäkin. Tämänkin tarjoaa Lenovo. Tämän laitteen. Kyllä Lenovolla on ihan hyviä laitteita, joo. Miten sitten minkälainen kamera tässä on? Tässä on vaan toi etukamera. Tälläkin voi kyllä jo videoita tehdä, mutta siis taitaa sit jäädäkin. Nyt pelaan tän yhden kun mä jään koukkuun taas tähän. Flipperi, viimeinen pallo. No, eli mun mielestä ei kyllä mitään ei kannattaisi ostaa. Aina kun se on vaan pelkkä wifi homma, niin se aina heikentää tätä hommaa. Autossakin se on tosi huono. Se pitää aina pitää olla kortti paikallinen kyllä se. Laite, siinä pitää olla SIM-kortti paikka. Että se ei Noi. Tuli vähän palkintoa. Uutta pöytää. Mutta joo. Muutenhan tää on ihan jees. Tää laite, että Tää on tosi hyvä. Tykkään muuten tästä, mutta toi ei kyllä innosta joo toi. Toi on vähän huono juttu. Mä niinku olisinkin olettanut, mulla oli semmonen kutina, että tässä on SIM-korttipaikka, mutta ei siinä ole SIM-korttipaikkaa, se on huono. Mutta joo, ei siitä sen enempää, mutta tuossa nyt oli tuo Lenovo jouka, ja sitä paitsi mun mielestä toi oli aika kalliskin tuo laite. Että se ei ole ihan halpa. Ihan halpakaan. Mutta joo, kello alkaa lähestyä, se on just 11. Täytyy kohta valmistella mökille lähtö. Joo, mutta katsotaan nyt, että maanantaina viimeistään tulee taas videota, että katsotaan nyt, mitä tässä keksitään. Tai keritäänkö kuvaamaan videota, sanotaan näin. Tai jos ei nyt muuta, niin hyvät viikonloput vaan kaikille. Rauhaisaa viikonloppua vaan. Ai niin, ja pakkaset muuten tulee, muistakaa pukeutua kunnolla. Joo, hei, mulla täytyy ikkunat laittaa itsekin kiinni, alkaa olla aika kylmä täällä toimistossa. Ei mulla muuta näihin kuvia tunnelmia.